Hei, olen Aki ja tänään esittelen sinulle hieman pääkohtia henkilöauton kuntotarkastuksesta. Henkilöauton kuntotarkastus on hyvä suorittaa silloin, jos olet juuri ostanut auton, edessäsi on katsastus tai pidempi lomamatka ja haluat välttyä ikäviltä yllätyksiltä. Tarkastuksen runkona käytät tätä lomaketta. Merkitset siihen suorittamasi tarkastukset ja havainnot. Se voidaan lopuksi luovuttaa asiakkaalle. Ensimmäisenä kuntotarkastuksessa suoritetaan koeajo, jolla saadaan hyvä kuva auton yleiskunnosta, ajettavuudesta ja voimalinjan toiminnasta. Koeajolla tien montut ja epätasaisuudet tuovat esiin alustan vikojen aiheuttamat äänet ja värinät, jotka tuntuvat ratissa, polkimissa ja korissa. Jarrutuskoe viimeistelee koeajon tarkastus. Koeajon jälkeen auto ajetaan työtilaan. Lattiatasossa on hyvä tarkastaa useita turvallisuuteen liittyviä asioita, kuten turvavyöt, valot ja pesimet. Moottoritilassa keskeisiä kohteita ovat muun muassa nestetasot, akku ja apulaitehihna. Tärkeimmät tarkastuskohteet eivät aina ole näkyvissä, esimerkiksi vararenkaan ilmanpaine ja kunto. Seuraavaksi auto nostetaan, jotta alustan rakenteiden tarkastus helpottuu. Tarkasta renkaista muun muassa urasyvyys, pyörän tuonnan välykset, vetoakselit ja jarruosien kunto. Tältä korkeudelta on myös hyvä tarkastaa lähemmin ruosteille alttiit kohteet, kuten kynnyskotelot ja pyöränkaaret. Auto nostettuna voimme tarkastaa loput, moottorin, voimansiirron ja alustan osista, joita emme pystyneet aiemmin näkemään. Vuotoja tutkiessasi nesteen väri voi paljastaa, mistä vuoto on peräisin. Musta öljy viittaa moottoriöljyvuotoon. Kirkas öljy voi olla peräisin vaihteistosta. Vuodon laajuuden selvittäminen vaatii puhdistuksen ja uudelleen tarkastuksen ajon jälkeen. Tästä on syytä informoida asiakasta ja sopia jatkotoimista. Tässä muutamia esimerkkejä tarkastuksesta, joka sisältää muitakin kohteita, kuten saasteenestojärjestelmien tarkastuksen. Tarkemmat kuvaukset työvaiheista löydät ProDiax-kurssista henkilöauton kunto- ja katsastustarkastus.